tahdon ottaa vuodelta 1944 valmistuneesta Talutatiellä kirjasta kesäkuun 20. päivän tekstin ja selityksen. Ennen kuin luen tätä Armon kalliolla on meidän aiheemme. Ja omassa sydämessäni on hyvin useasti murheellinen tunne siitä, että tätä armoa, jonka Jeesus Kristus on meille tuo, poljetaan niin sanotusti lokaan. Poljetaan lokaan omalla uskon vanhurskaudella ja viisaudella, lakihenkisyydellä. Tänään olemme armon kalliolla. On ihana asia, että se on ainut kallio, joka pitää. Se on Kristus kallio. Siksi se on armon kallio. Luen tämän Raamatun kohan ja selityksen Isän, Pojan ja Pyhän Hengen. Ihminen vanhurskautetaan uskon kautta ilman lain tekoja. Lue vielä uudestaan. Ihminen vanhurskautetaan uskon kautta ilman lain tekoja. Ja tämä on suoraan Roomalaiskirjeen 3. luvusta, jakeesta 28. Ja sitten tämä henkilö puhuu meille tämän otsikon alla. Ihminen on syyllinen Jumalan edessä ja sellaisena tuomion alainen. Ja ainoa keino, millä hän voi välttyä tuomion täytäntöön panosta, on se, että hänet vanhurskautetaan. Se tapahtuu uskon kautta. Tässä aukenee meille kristinuskon koko ihanuus. Syyllinen, joka on ansainnut rangaistukseen, julistetaan vapaaksi. Ja ainoa, mitä häneltä vaaditaan, on se, että hän uskoo evankeliumin Kristuksesta. Kristuksen tähden katuvaiselle syntiselle annetaan synnit anteeksi. Tämä on se Jumalan ihmeellinen pelastusteko, jolla hän tekee jumalattomasta vanhuskaan. Synnin orjasta vapaan armon lapsen ja kadotustuomion alaisesta taivaan perillisen. Kun tämä saa tapahtua meidän elämässämme, silloin kestämme Jumalan edessä. Me saamme lähestyä häntä niin kuin rakkaat lapset armasta isänsä. Ja viimeisenä päivänäkin hän tuntee meidät omiksensa. Ja tekstimme lisää vielä ilman lain tekoja.
ilman laintekoja. Ihmisen pelastuminen on kokonaan Jumalan työ, jossa hänellä itsellään ei ole mitään ansioita. Korostan vielä. Hänellä itsellään ei ole mitään ansioita. Ainoa mitä voimme tehdä on se, että usein vastustamme Jumalan työtä sydämissämme. Tämä on hyvin nöyryyttävää ylpeälle luonnollemme, sillä me tahtoisimme tehdä edes jotakin huonojen asioittemme korjaamiseksi ja panna toivomme omaan onnistumiseemme. Mutta tämä on myös sanomattoman vapauttavaa. Se on ihanaa evankeliumia vaivaisille syntisille, jotka eivät itse voi itseään auttaa. Uskon vanhurskaus on meidän uskomme suuri voiton sanoma. Se sanoma, joka pystyy nostamaan synnin ja epätoivon suohon vajonneen sille Jumalan armon kalliolle, joka ei järky elämässä eikä kuolemassa. Tänäänkin vapahtajamme tahtoo nostaa meidät jokaisen tälle armon kalliolle, joka yksin kantaa. Kristus tahtoo ottaa kaikki omat pyrkimyksemme, omat taakkamme ja yrityksemme ja kutsuu tälle armon kalliolle sinua ja minua uskon kautta ja häneen lunastamaan se vapaus, joka on yksin hänessä. Tämä oli kesäkuun 20. päivän kirjasta vuodelta 1945. Tämä kirja oli minun tietämättä äidilleni lahjoitettu ja isoserkkuni sanoi minulle, että se on tarkoitettu sinulle ja hän antoi sen. Ja sieltä kumpuaa sodan ajan ahdingoista tullut toivo Jumalan suureen ja armahtavaan laupeuteen. Ja rukous on ollut valtava silloin, kun hätä on suuri. Niinhän meitä sanassa kehotetaan. Huutakaa avuksi minua hädän hetkellä ja minä autan. On kaksi kohtaa Pyhästä Raamatusta, jotka tukevat tätä äsken luettua tekstiä, jotka puhuvat hyvin selkokielellä tästä armon kalliosta. Efesolaiskirjeen toisessa luvussa, jakeet 8-10. Armosta Jumala on teidät pelastanut antamalla teille uskon. Pelastus ei ole lähtöisin teistä, vaan se on Jumalan lahja. Se ei perustu ihmisen tekoihin, jottei kukaan voisi ylpeillä. Mekin olemme Jumalan tekoa, luotuja Kristuksen Jeesuksen yhteyteen, toteuttamaan niitä hyviä tekoja, joita tekemään Jumala on meidät tarkoittanut.
Raamatun punainen lanka, jota meidän tulee etsiä ja pyytää, että Jumala Pyhän Henkensä kautta kirkastaisi, on Jeesus Kristus. On Jeesus Kristus. Lain välitti Mooses. Armon ja totuuden toi Herramme ja vapahtajamme, Jeesus Kristus. Siksi jokainen, joka on tässä salissa, saa iloita siitä vapaudesta, jonka vapahtajamme on meille hankkinut. Kolkataan keskimmäisellä ristillä. Avannut tien iänkaikkiseen elämään. Uskon kautta Herraamme ja vapahtajaa. Hän on tehnyt ne työt, jotka meitä vaadittiin. Meidän edestämme. Siinä on Jumalan rakkaus ilmestynyt meitä. Armon kalliolla on turvallista olla. Siinä ei vaadita tekoja. Siinä vain vaaditaan, että minä syntinen ihminen saan Jumalan käsissä olla. Ja hän tekee meistä Kristuksessa kelvollisen. Ja lopuksi otan Johanneksen evankeliumista sen 5. luvusta jakeet 24-29. Totisesti, totisesti. Se, joka kuulee minun sanaani ja uskoo minun lähettäjääni, on saanut ikuisen elämän. Hän ei joudu tuomittavaksi, vaan hän on jo siirtynyt kuolemasta elämään. Totisesti, totisesti, tulee aika, ja se on jo nyt, jolloin kuolleet kuulevat Jumalan pojan äänen. Ne, jotka sen kuulevat, saavat elää. Sillä Isä, elämän lähde, on tehnyt myös pojasta elämän lähteen. Isä on myös antanut hänelle tuomiovallan, koska hän on ihmisen poika. Älkää ihmetelkö tätä. Tulee aika, jolloin kaikki, jotka lepäävät haudoissaan, kuulevat hänen äänensä. He nousevat haudoistaan, hyvää tehneet elämän ylösnousemukseen, pahaa tehneet tuomion ylösnousemukseen. Aamen. Tulee aika ja se on jo nyt, tässä jo nyt. Ei sitä aikaa siirrellä eikä muuteta. Se on nyt hetkessä elämistä. Jolloin kuolleet kuulevat Jumalan pojan äänen, ne jotka sen kuulevat, saavat elää. Armon kalliolta tämä ääni kajaa tänäänkin tässä salissa. Meidän kuultavaksemme, meidän iloksemme, meidän rauhaksemme ja meidän vanhurskauttamiseksemme. Monesti ajattelemme,
näitä iankaikkisen elämän asioita. Että sitten joskus tämä tapahtuu, kun armon aika päättyy. Näin ei tämä sana meille opeta, vaan opettaa, että nyt on se hetki. Totisesti, totisesti, se joka kuulee minun sanan ja uskoo minun lähettäjääni, on saanut ikuisen elämän. Hän ei joudut tuomittavaksi, vaan hän on jo siirtynyt kuolemasta elämään. Hän on jo siirtynyt kuolemasta elämään. Olen monesti sanonut vaimolleni useasti, myöskin teidän kuullen todennäköisesti, että minun henkilökohtainen usko on sellainen, että minä saan Jeesuksessa Kristuksessa olla se hänen oma, joka saa avoimen haudan kautta kulkea isän kotiin. Jeesus Kristus on luvannut, että hän hakee meidät jokaisen. Hän on esikoisena herätetty kuolleista, ja sen jälkeen hänen omansa kukin vuorollaan, kun hän tulee. Näin Paavali kirjoittaa. Siksi Kristuksessa, Jeesuksessa, tässä peruskalliossa on meidän turvallista olla ja tehdä matkaa. Jättäkäämme itsemme ja toinen toisemme ja koko elämämme tämän kallion päälle ja pyydetään vielä, että Jeesus Kristus nostaa kantaa meitä ja vie perille isän kotiin. Olkoon hänellä kaikki ajat, kaikki mitä meille tapahtuu tiedossa, se tapahtuu meidän lasten parhaaksi. Tästä kiitos vapahtajallemme, Jeesukselle, Kristukselle. Aamen. Olemme sopineet, että tähän päättyy